Nyt me pestään viimeisen kerran täällä näillä näkymin. Aika varmuudella. En mä usko, että tässä mikään järkevään sopimukseen päästään missään, niin viimeisen kerran pestään täällä nyt astioita. Hoho. Noin. Siitä lähti viimeinen pesu täällä. Viimeinen pesu. Ellei ihan ihmeitä rupea tapahtumaan. Ihmeitä pitää tapahtua, että tulee pesuja lisää. Ja viimeinen nauha ripataan nyt. Ei niitä kyllä enää montaa olisi tässä. Tässä on kaikki nauhat. Ihan kaikki nauhat on niinku tässä näin, tässä. Ja tuolla on vähän niitä ongelmallisempia tapauksia. Ne jää sitten hamaan tulevaisuuteen. Ei niitä nyt ihan kauheasti sitten kuitenkaan niinku periaatteessa enää ole. 4 tunnin nauha olisi siinä. Katsotaan, tulisiko sieltä mitään. Kuva pyörii. Nyt se asettu. Ei asettu. No, tää nauha jätetään suosiolla sinne ongelmapesäkkeeseen. Katsotaas mikä tässä on. Tässä lukee LP. 328. Onks tää mukaan... No, laitetaan 3 tuntia 28 minuuttia. Sillä se menee. Sillä se menee. 21.50. 21.45 täytyy tulla vahtimaan tähän, että homma menee kunnolla. 21.45. Sellaista se on. Tännehän on tullut täys talvi taas. Joo. Täys talvi tuli. Älkääs vetäkö. Nää on kauheita vetäjiä. Talvi. Nyt on viimeiset astiat pesty täällä. Puhtaita kuppeja. Antaa niistä nyt jäähtyä. Ja viimeistä nauhaa viedään täällä. 1,5 tuntia. Sitten alkaa tää urakka ole täältä loppu. Jonnekin jää vielä nää. Nää täytyy tarkkaan laitella jonnekin piiloon, että ne löytyy. Sellaista se on. Ainahan ei voi niinku voittaa, niinku varsin hyvin tiedätte. 1,5 tuntia. 35 minuuttia vielä. Katellaan tossa. Ja sitten aletaan selvittää uusia tuulia. Katsotaan, miten tämä homma tässä etenee. Muistakaa äänestää 120 Viherrahon eduskuntaan. Suomen kansa ensin.